Epäraalaa kaikille ja tervetuloa tatuointivideon esittelyvideon pariin. Tosiaan, jos on joskus monta vuotta sitten, silloin kun mä ekaa kertaa aloitin tämän mun YouTube-kanavan joskus 5 vuotta sitten, niin oon tehnyt viimeksi sellaisen tatuointiesittelyvideon. Mä tiedän, että nää ei ole enää semmosia hirveän suosittuja tai toivottuja videoita YouTubessa, mutta joku mun viime videossa kommentoi, että voisin jo tehdä tämmösen tatuointien esittelyvideon, koska mulla on tässä nyt tullut joku parikymmentä uutta tatuointia tässä vuosien mittaan, niin ajattelin, että why not. Jos olette nähneet sen mun ensimmäisen, niin tiedätte jo näistä muutaman, mutta mä ajattelin, että mä esittelen nyt silti alusta asti, joten aloitetaan heti ensimmäisestä. Mä ajattelen, mutta tää mun ihan ensimmäinen on tää nuottiavain. Mun mielestä on suomen kielellä tämä. Ja tää on mun ensimmäinen, mä otin 19, kun mä otin tän. Ja tää on just ennen, mä otin tän just ennen, kun mä muutin tänne Englantiin. Se oli vähän niinkön, se oli semmonen, että se symboloi tätä mun matkan alkua tänne Englantiin. Tätä mun niinkön, se oli uuden elämän alku. Uusi chapter. Kun toi nuottiavain tosiaan siis aloittaa aina uuden semmosen nuottirivistön. Plus mä muistan, kun mä olin ollut töissä, mä olin puhelimien, tosiaan mä aina istuin silleen, että mun jalka oli niin kuin näin. Ja mä aina piirsin tähän niin kuin nuottiavaimen, en tiedä minkä takia. Kun on tylsää, niin piirtelee kaiken näköistä, mä aina niin kuin piirsin tähän nilkkaan nuottiavaimen. Mä ajattelin, että se näyttää ihan kivalta, sitten mä otin sen. Ja se on siinä ollut nyt sitten 7 vuotta. Sitten mun toinen tatuointi on tässä mun rannessa. Siinä lukee Paradise. Ja tää oli siis aivan täysin siis Lana Del Reyn inspiroima tämä tatuointi. Ja mun piti käydä tämä korjaamassa kerran tai kaksi. Ja se on ihan cute, sillään jos nyt voisin valita, niin ottaisin eri fontilla, jottaisin sille, että toi P ei olisi niinkään iso. Mutta se on ihan cute. Ja myös mä uskon, mä en usko taivaaseen, mutta mä uskon niinkään paratiisiin ja siihen, että me kaikki päästään paratiisiin jossain kohdassa. Ja mä kerron tästä myöhemmin lisää, koska mulla on niinku toinen tatuointi, mikä liittyy mun uskontoon. Sitten mun kolmas tatuointi. Otin tän R:n tähän. Eli tää on siis Rihanna tatuointi. Rihanna Navy. Tää on siis Rihannan logo vaan, koska tykkään Rihannasta tosi paljon. Sitten mä otin myös timantin tähän mun ranteeseen tossa. Ja siis tykkään timanteista. Ja mun mielestä toi näytti kivalta, joten se on siinä. Ja sitten otin myös palmupuun, koska rakastan palmupuita. Ja oon aina niin kuin haaveillut siitä, että voisin asua semmoisessa paikassa, missä kasvaa palmuja. Niin kuin tälleen luonnossa ja näin. Se haave on vielä toteutumatta, mutta ehkä joku päivä jossain lämpimässä. Nyt mä en mene enää järjestyksessä näitä, koska mä en oikeasti muista, että missä järjestyksessä mä oon ottanut näitä. Mutta aloitetaan nyt sitten vaikka tästä kädestä. Täällä on mulla sitten tämmönen kruunu, tiara asia. Se näyttää vähän, mä en niinku tiedä oikeastaan, että miltä se näyttää. Mun mielestä ei näytä yhtään kruunulta eikä tiaralta. Et mä en tiedä, minkä takia mä oon tällaisen ottanut joskus. Välillä mä katson näitä, mä oon silleen, että mikä olet. Plus se on myös niin kuin aika haalistunut niin kuin tuolta puolelta. Ehkä jossain kohtaa käyn korjaamassa sen, mutta for now se on ihan cute. Sitten mulla on täällä tämmönen sanonta, suomalainen sanonta, leuka pystyyn, ettei kruunu tipu. Mä oon Marja Veitola joskus sanonut näin, tai hänen Instagramista tai jostain sain tämän lauseen mun päähän, ja se on tosi merkityksellinen mulle sille, että aina kun mä oon niin kuin down, ja jos mulla on semmoinen olo, että joku ihminen on kohdellut mun huonosti, tai en ole vaikka saanut jotain työpaikkaa, tai joku on mennyt pieleen, niin jos mä oon siellä niinku alapäin, leuka niinku, oh my god, niin sit mä muistan aina, että leuka pystyyn, ettei kruunu tipu, eli leuka pystyyn, eli muistatte, että teillä on kruunu, tämmönen metaforinen kruunu, ja muistatte, ketä olette, eli olette royalty.
Se on mulle tosi, tosi semmoinen tärkeä. Sitten täällä on toinen samalla fontilla ja samassa kohtaa. Ja tässä lukee Lust for Life Keeps Her Alive. Ja tää on yhdessä Lana Del Reyn ja Weekendin laulusta, joka nimi on Lust for Life. Ja ne sanat siinä laulussa menee Lust for Life Keeps Me Alive. Oh, Keeps Us Alive, mun mielestä. Jompikumpi, me tai us. Mut sit mä ajattelin, että mä haluan kuitenkin laittaa tuon her, eli vähän niin kuin minä. Ja tää on mulle ollut tosi tärkeä tatuointi sille, että kun on ollut näitä mielenterveysongelmia ja niin kuin itsetuhoisuutta ja kaikkea, ja on ollut, niin kuin, on ollut masennusta sun muuta, niin sit mulla on aina kuitenkin ollut semmonen niin kuin intohimo elämää kohtaa ja niin kuin, että mä haluan elää enemmän ja mä haluan kokea enemmän. Ja sit se on pitänyt mun niin kuin elossa. Et ilman sitä lust for life, niin en mä olis elossa enää. Ja sitten musta tuntuu, sitten mulla on täällä nilkassa, mulla on Haikala, tämmönen piirroskuva Haikala. Ja tää on ihan siitä syystä, että en tykkää niin kuin isoista kaloista enkä haikaloista. Enkä mistään niin kuin meren elävissä tai edes delfiineissä tai valaissa tai mistään. Siis vihaan kaikkea, mitkä niin kuin vaan ui vedessä. Ja siis syy, minkä takia mä otin ton, oli sen takia, että toi on niin kuin mun isoin pelko ikinä. Ja nyt kun mulla on mun isoin pelko ikinä mun nilkassa, niin se on vähän niin kuin... Se on vähän niin kuin silleen, että mä oon niin kuin kohdannut mun isomman pelon, ja nyt jos mua pelottaa joku asia, niin sit mä voin vaan ajatella, että okei, mulla on haikalla nilkassa, joten voin tehdä tämän, koska tämä on mun isoin pelko. Se on tämmönen niin kuin mental juttu vaan, mitä mä niin kuin omassa pienessä päässäni mietin mulle. Sitten mun nilkassa on myös sydän. Jos huomaatte, niin tuossa sydämessä se ei ole kokonaan tuolta pohjasta niin kuin yhtenäinen. Ja se on periaatteessa vaan symboloi sitä, että mulla on paljon rakkautta annettavana, mutta mun jonkun tarvitsee se sydän niin kuin yhdistää. Et sit jos mä menen naimisiin tai jos mä rakastun johonkin, niin sit mä yhdistän ton lopun tosta sydämestä. Et se on tarkoituksella. Tarkoituksella ei ole niin kuin kokonainen. Sitten voidaan ottaa tää. Mulla on tässä siis mun vanha nimi. Ja mä otin tän silloin heti kun mä olin vaihtanut virallisesti mun nimen Sofian. Ja tää on tosiaan mun vanha allekirjoitus. Mä halusin ton sen, että mä niinkön... Ei sillä, että mä ikinä unohtaisin mun vanhaa nimeä, mutta toi vaan niinkön symboloi muutosta, minkä olen käynyt läpi tässä mun transition vaihe... Niinkön... aikana, ja plus mä tykkäsin ihan sika paljon niinkön siis kirjoittaa ton nimen. Mä tykkäsin niinkön tosta mun allekirjoituksesta, niin halusin niinkön sen muistaa. Ja siis mulla on tosiaan tässä mun toisessa kädessä otin vuoden myöhemmin, niin otin Sofia tähän, ja tässä on tosiaan mun uusi allekirjoitus, ja molemmissa näkyy to, että on toi sydän. Sitten mulla on... No, kerrotaan nyt sitten tästä. Tää on ainut tatuointi, mitä mä kadun. Ja tää on tosiaan arabian kielellä, arabiaksi. Ja siinä lukee FaceTime. Eli tosiaan tää siis iPhone, niinkön, FaceTime. Silloin kun mä olin muuttanut Englantiin ja aloitin YouTuben, niin tutustuin aika nopeasti sitten Britney Sumeliin. Ja me sit juteltiin eka Skypessä ihan sikana ja sitten vaihdettiin siitä nopeasti FaceTimeen. Ja hän auttoi mua ihan sikana niinkön tässä mun transitiossa. Ja siinä niinkön tsemppasi mua ihan sikana, antoi mulle vinkkejä, kertoi miten hän niinkön aloitti hänen niinkön muodonmuutoksensa ja transitioitumisensa. Ja se niinkön, en olisi täällä ilman häntä ja näitä FaceTime-puheluita. Mä olin niinkön, muistan, ne oli, mä oltiin niinkön monta tuntia päivässä FaceTimeissa, ja se oli semmoinen niinkön päivän kohokohta, ja niiden FaceTime-puheluiden avulla mä niinkön uskalsin elää
ja alkaa elämään sitä mun niin kuin autenttista elämää, mitä mä nyt elän. En siis tietenkään niin kuin kadu niin kuin näitä aikoja, enkä mitään niin kuin meidän ystävyyttä, mikä meillä silloin oli, mutta mua kaduttaa se, että mä otin tämän, niin kuin just tämän tatuoinnin symboloimaan tätä aikaa, koska mä olisin ihan hyvin voinut ottaa. Tai sille, mä en niin kuin ymmärrä, että minkä takia mun päässä mä ajattelin, että mä haluan sanan FaceTime, mä haluan sen arabiaksi silleen, what? Mutta että mä olisin voinut ottaa jonkun muun tatuoinnin symboloimaan tätä jollain muulla kielellä, vaikka englanniksi FaceTime, niin kuin, minkä takia en ottanut jotain toista. Mutta se on nyt siinä. Tosi monet multa aina kysyy, mitä tosta lukee, sit mä valin, jos on joku semmonen tuntematon, random, sillä että mä en niin kuin, ikin tuu puhumaan heille enää, niin sit mä sanoin, että siinä lukee vaan niin kuin, että kaunis tai flower tai tun suomi tai jotain niin kuin, typerää. Mut sit joskus mä sanoin, niin kuin, että FaceTime, sit että sä olit kännis, kun sä otit ton. Mä olin siellä, ei, että täällä on oikeesti niin kuin, tarina. Ja kyllä sit kun mä kerron tän tarinan jollekin, niin kyllä sit niin kuin, sitten ymmärtää sen, mut sitten en mä tiedä. Olisin voinut ottaa jonkun toisen ja mä jossain kohtaa haluan ottaa jonkun cover up tähän, mut mä en tiedä minkä, koska tää on kuitenkin aika silleen tiheä ja iso, niin mä en tiedä mitä, minkä tähän niinku sais tehtyä. En tiedä. Ei kadottaa tää, mutta se on nyt siinä. Onneksi tää on ainut tatuointi, mitä mä en silleen itse näe, paitsi jos mä katson itseäni peilissä, niin sit mä näen sen. Se ei oo silleen ruma, mut silleen siis typerä vaan. En tiedä, ärsyttää, mutta se on nyt siinä. Sitten mä kerron tästä. Tässä lukee siis hell, mutta jos näette, niin se on tosi häiväkästi yliviivattu. Eli mä tosiaan palaan nyt tähän mun uskontoasian tai tähän, mihin mä uskon. Mä tosiaan uskon ihmisten semmoiseen perushyvyyteen. Mä en usko, että ketään joutuu ikinä helvettiin, vaan kaikki pääsee just paratiisiin. Että kaikki pahat teot ja päätökset, mitä ihmiset tekee, niin mä uskon, että ne tekee ne sen takia niin kuin ympäristöllisistä syistä tai ympäristön vaikuttavana ja tekee. Mä uskon siihen, että mä tiedän, että tosi monet ei hyväksy tätä, mutta mä uskon siihen, että niin kuin murhaajat, pahoinpitelijät, valehtelijat, narsistit, jne. Ketään ei synny tähän maailmaan pahana, vaan kaikki syntyy hyvänä ja sen takia mä en sano, että nämä ihmiset ei niinkään, tai silleen totta kai nämä kaikki ihmiset, mitä mä tässä niinkään mainitsin, niin todellakin joutuu siis vankilaan ja telkien taakse ja joutuu maksamaan teoistaan. Että mä en niinkään mitenkään oikeuta näitä heidän tekojaan, mutta mä kuitenkin, en mä tiedä, mulla on aina ollut sellainen kompleksi, että mä säälin tällaisia ihmisiä, koska mä niinkään näen, että heidän mielessään, esimerkiksi jonkun, ketä on jonkun, niin heidän mielessään, heidän niin kuin arvojen mukaisesti se oli niin kuin oikein tehdä. Heidän mielestään se oli niin kuin oikea teko. Ja mä tiedän, että yhteiskunnassa se on väärä teko, he joutuu vankilaan siitä. Toivottavasti joutuvat niin kuin maksamaan heidän teoistaan. Mutta kuitenkin mä uskon, että heidän päässään he uskoi siihen, että se oli niin kuin oikea teko. Ja sen takia uskon, että ketään ei niinkön joudu helvettiin, vaan kaikki joutuu paratiisiin ja kaikki joutuu heidän niinkön omanlaisensa paratiisiin. Tai silleen jokaisella meillä on meidän oma uskomus ja jokaisella meillä on se on niinkön oma ajatus siitä, että mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Ja joku voi uskoa paratiisiin, mutta mun on helpompi elää silleen, että mä ajattelen, että kaikki pääsee paratiisiin loppujen lopuksi. Ja se on vaan mun uskomus tähän asiaan kohtaan. Ja koska mä en niinku, mul olisi tosi vaikeet elää tässä maailmassa, jos mä ajattelin, että tässä maailmassa on paha, että ne on niinku pohjimmiltaan pahoja ihmisiä. Että mul on tosi vaikea niinku käsittää sitä, että mä uskon ihmisten semmoiseen perushyvyyteen ja mä uskon siihen, että ihmiset syntyy hyvinä ja me lähdetään täältä hyvinä.
Älkää please tuhatko mua. Mä toivon, että niin kuin ymmärrätte, mutta mä en nyt tiedä, osais mä hirveän hyvin selittää tän. Mutta anyway, nää on niin kuin sitä vaan symboloimassa, nämä tatuoinnit. Hei kaikille taas editointipöydän parista. Musta, että mä en voi enää ikinä tehdä niitä videoita, missä mä en tekisi tämmöistä palietappia. Haluaisin sanoa, että tähän väliin nyt kun tässä editoin, niin mietin tätä asiaa, että mä tiedän, että on tosi naivi ja tyhmä, ei tyhmä, mutta naivi, sinisilmäinen katseamus ja asenne tätä minkään pahoja ihmisiä kohtaan. Mutta niin kuin sanoin, että mun on tosi paljon helpompi elää näin, ja tämä kumpua ihan siis siitä, kun mua on niin kiusattu ja kohdeltu huonoin ja pahoin. Mun on helpompi käsitellä näitä muhun kohdistuvia negatiivisia hyökkäyksiä ja ajatuksia ja käytöksiä, kun mä pystyn ajattelemaan näin, että nämä ihmiset ei pohjimmiltaan ole pahoja. Ja sen takia mä en myöskään niin vihaa ketään ihmistä. Ei mulla ole tässä maailmassa ketään ihmistä, ketä vihaisin. Ja ketä mä ajattelin, että laittoon pitää palaa helvetin liekeissä. Ei ole ketään ihmistä, vaan enemmänkin saalin kaikkia ihmisiä, ketkä niin kuin, on pahoja tässä maailmassa ja ketkä on pahoja niin kuin, mua kohtaan. Että tästä se näistä niin kuin, asioista tämä käytös ja ajatusmalli kumpuaa. Et voi olla, että jos joku mun läheinen joskus niin kuin joutuisi jonkun väkivallan, hirveän väkivallan uhriksi ja joutuisi oikeasti kohtaamaan tämmöisen niin kuin hirvittävän ihmisen, niin ehkä sitten tämä mun ajatusmalli voisi niin kuin muuttua. Mutta tällä hetkellä, niin kuin sanoin, niin näin on. Kun on aina just unohdin. Mulla on täällä lukee lucky ja täällä lukee muista mikä näissä lukee. Joo, tuolla lukee lucky ja täällä lukee angel. Joo, lucky angel eli siis onnekas enkeli. Mä siis vaan pidän molemmista noista sanoista. Musta, että mä oon onnekas ja musta, että mä oon enkeli. That's it. Ei niille ole sen niin kuin isompaa merkitystä. En edes muista ikinä, että mulla on noi tuolla. Ja ne on vähän suttaantunut myös, että ei niistä oikeastaan näe, että mitä niistä lukee. Mutta ne on siellä. Oh well. Sitten voidaan käydä nämä sormet läpi. Mulla on täällä 11.11. Mä jostain videossa mun mielestä kerroin tästä. Eli 11.11 silloin, kun kello on 11.11, niin mä aina toivon, tai jos mä niinku huomaan sen mun puhelimessa, niin esitän aina toivomuksen silleen korkeuteen, tai niinkö tonne taivaisiin esitän toiveen. Ja mä otin ne silloin, mä oon aina uskonut tohon, mutta silloin mulle niinkö konkretisoitui tää, kun mä muutin tohon mun edelliseen asuntoon. Ja mä tajusin yhtäkkiä, että oh my god, että mä oon toivonut tätä uutta asuntoa niin pitkään, jota toteutui. Ja mä asuin 11 kerroksessa asunnosta 11.01. Ja mä olin silleen, että oh my god, että mun on ikään pakko ottaa tää. Ja sit mä otin tän 11.11. Mä ärsytään, että tää 11 on vähän suttantunut. Ja sitten jos mä katson näitä näin, niin toi pilkku täällä, se pitäisi olla niin kuin tässä. Mut mä oon niin noista, että mä en niinku käännannut siinä sanoa, kun se alkoi tekee. Sitten mä olin vaan silleen, okei, se meni nyt vähän eri, mutta se on ihan fine, mua ei haittaa se. Joo. Sitten mä otin nää pisteet mä otin samalla reissulla, kun otin noin 11.11. Ja ne on siis vaan niinku näyttää kivalta mun mielestä. Ehkä jossain kohtaa mä haluan jotain pieniä kiekuroita tonne tai jotain kukkasia tai jotain jossain kohtaa, mutta ne on pisteet. Sitten mulla on sydän tässä sormussormessa, tai tähän mihin tulee sitten vihkisormus, jos joskus pääsen naimisiin. Ja tiesitkö sen, että syy minkä takia tää on just sormus, vihkisormus, että tää on ainut sormi, mistä menee suora verisuoni tänne sydämeen. Mä en tiedä, onko se urbaani legenda, mutta
Näin olen kuullut, että sen takia. Mutta mun mielestä on tosi söpö. Ja se on tosiaan punaisella. Samalla reissulla otin punaisella myös muutaman muun. Eli mulla on täällä tämmönen punainen timantti. Sama kaava, mikä tuossa mun toisessa timantista on. Ja tää on siis rubiini, kun mun kämppiksen nimi on Ruby, mikä on siis rubiini suomeksi. Niin tota, otin punaisen timantin häntä symboloimaan, koska hänen rakkaus mua kohtaan ja meidän välinen kaverillinen rakkaus on niinkö jotain, mitä mä en koskaan ennen kokenut. Niin halusin ottaa jotain niinkö muistamaan häntä. Ja sitten samalla reissulla otin myös tän toisen, missä lukee sorry, punaisella. Ja tää on, tykkään sanansa sorry, musta, että mä sanon sitä aivan liian usein. Niin nyt se on tossa niinkö muistuttamassa mua siitä, että aina ei tarvitse sanoa sorry. Tai niinku musta, että mä väliin niinku pyydän anteeksi mun niinku omaa olemassaoloa tai omaa niinku mun omia mielipiteitä pyydän anteeksi tai näin. Että mulle väliin sanotaan, että minkä takia, jos mä sanon niinku, että aha, sorry, niin sit mä oon sillä, että minkä takia sä sanoit sorry. Mä oon sillä, että en mä edes niinku tiedä. Että ei oo välillä aina syytä, minkä takia pyydän anteeksi jotain. Sitten vielä muutama. Mulla on yksi tatuointi, minkä mä oon tehnyt itse, minkä tosiaan kuvasin tänne YouTubeen myös. Eli se on tää perhonen tässä, ja tein tän siis tosiaan tällä stick and poke -menetelmällä. Eli neula tota musteeseen, niin sitten näin. Mut joo, tää perhoset yleensä transnais ottaa yleensä perhosia tatuoinniksi, koska se on niinkön semmonen symboloi sitä transformaatiota, transitoitumista, että ennen ollaan niinku toukka ja sitten ollaan siellä kotelossa ja sitten tullaan niinku perhoseksi. Niin se oli nyt vaan tätä symboloivaan. Mulla on vielä yksi punaisella, eli mulla on elefantti täällä. Rakastan elefantteja ihan sikana, siis niinku ammapsessa. Mulla on elefantti patsaita ympäri tätä taloa keittiössä ja tuossa rappukäytävässä ja näin, niin tykkään elefanteista, mun mielestä oli söpö, näin tän Googlessa, kun googletin elefantsäy, niin tota, se tuli sieltä, niin tota, rakastan tätä pikkuelefanttia, hänellä ei ole vielä nimeä, niin tota, pitää keksiä joku nimi. Ja sitten mulla on vielä kaksi, ja elikkä tota, mulla on sanat me and you, tossa mun nilkassa, mutta tossa niinkön edessä. Matchaavat tatuoinnit yhden miehen kanssa, kenestä oikeastaan tein yhden miestarina-videon justiinsa. No siis me vaan niinkön mentiin tatuointiliikkeeseen, siis me oltiin silleen, että nyt otetaan matchaavat tatuoinnit, me oltiin silleen, että mitä otettais. Sitten mä sanoin, että eikö hän kysyi, että otetaan niinkö mä ja sä, niinkö me and you. Mä olin silleen, että niinkö miten? Silleen, että ai niinkö kuva vai niinkö what? Ja sit se oli silleen, että eikö ne sanat vaan, me and you. Mä olin silleen, että okei, niin mulla on tässä etunilkassa ja hänellä on sitten ne tuolla nilkan takana. Hän myös samalla reissulla otti mun entisen kämpän numeron, eli 11101, niin otti sen tähän hänen ranteeseensa myös, mikä on mun mielestä tosi cute. Mulla ei nyt ole semmoista oloa, että mä haluaisin, tai mulla ei ole nyt semmoisia mitään suunnitelmia, että haluaisin lisää tatuointeja. Mutta ehdottomasti kyllä haluan jossain kohtaa. Mä haluan tota tänne kaulaan, kun mä olen puolella niin tähän jonkun asian. Nyt mä haluan myös tänne, mun mielestä näyttää tosi kiva, jos on korvan takana. Korvan takana on joku tatuointi. Haluan ehdottomasti niin tähän kohtaan jonkun tatuoinnin. Mun mielestä näyttää kivalta. Ei mitään isoa mustunut. Mulle ei ikinä tuu sopimaan joku iso tyylin ruusu tai kukkanen tai pääkallo tai niin joku iso sleeve. Musta, että mä en ikinä tuu tekemään semmoista, koska A, sattuu, B, ihan sikakallista, ja se ei musta, että mulle vaan sopisi, että mulla sopii tämmöiset pikkuset pienet tatuoinnit, mun mielestä näyttää tosi kivalta mun ohuissa pienissä kätösissä jaloissa, ja mä en halua tähän mun jalkojen tähän pitkään osaan mitään, musta näyttää kivalta, kun on niin pitkät paljaat sääret, niin tota, muset käsiin ja sitten ehkä tähän niinku rinnuksille johonkin niinku tänne haluaisin jotain vielä. Ehkä tänne selkään joku pieni ja sitten käsiin ja ei niinku tähän, mutta haluaisin niinku tähän jonkun
jonkun tekstin tai jonkun, ja ehkä tänne. En ole ihan varma. Ehkä joku pieni teksti tänne jonnekin, mutta ei, niin, mä en halua mahaan mitään. Ei näytä kivalta mun mielestä, jos mahassa on tatuointeja. Mulla siis niin on, ei näyttäisi kivalta. Mutta joo, semmosia suunnitelmia. Ei ole mitään nyt semmoista konkreettista mielessä, että mitä mä haluaisin. Että sit kun jotain tapahtuu tai jos tulee semmoinen olo, niin kyllä mä sit käyn hakemassa lisää. Mutta tässä oli nää nytten. Tällä kertaa, kivusta varmasti niin kuin tulee kysymyksiä, että mikä on mun mielestä kivulihan paikka. Siis kaikki aina sanoo, että oh my god, että tatuoinnit ei satu, että se vaan kutittaa vähän silleen, että ei. Tatuoinnit sattuu ihan sikana. Sen takia mulla on näin pieniä, koska mä en niin kuin kestä semmoista isoa kipua. Tää alue mulla sattuu kaikista eniten. Tää ei sattunut hirveästi. Tässä nää on nyt niin kuin nää mut viimeiset. Sormet ei sattunut hirveästi. Nää kaikki sanoo, että tähän sattuisi ihan sikana. Mut mulla ei sattunut noin sormitatuoinnit. Et ehkä kivuilijan on just tää niin kuin ranteet. Kaikki paikat, missä on niin kuin tosi ohutta toi iho, niin sattuu. Mut sit jos on niin kuin tässäkin on vähän niin kuin rasvaa, niin sitten tänne ei satu niin paljon. Mutta se on semmoinen kipu, että kyllä se niin kuin sietää, jos ottaa pieniä, mutta mä en ikinä pystyisi ottaa isoja tatuointeja. Nuottiavain on tosiaan otettu Suomessa, mutta kaikki muut nämä on otettu täällä Englannissa, Manchesterissa ja Bristolissa. Ei tässä muuta. Toivottavasti tykkäsitte näistä tatuointivideosta. Ja laittakaa kommentteja tuohon alas, että jos täällä on kysymyksiä näistä tatuoinnista tai jostain muusta. Ja laittakaa kommentteihin alas, että jos haluatte lisää jotain storytime näistä. Mutta me nähdään ensi kerralla, kun tulette tänne Soffen Paratiisin kanavan alle, joten siihen asti heippa tii! Bye!